Moi, moi. Tänään liigapeli. HIFK, Kärpät, HPK, Lukko, Kalpa, Ilves, Pelikans, Post, Saipa, Jukurit, Tappara, KK, Ässät, Tepsi. Mä sanon, ketkä voittaa nyt. No niin, ja katsotaan illalla se. HIFK voittaa Kärpät, mä en sano tuloksia. HPK voittaa Lukon. Ilves voittaa Kalpan. Pelikans voittaa Postin. Saipa voittaa Jukurit. Tappara voittaa KK:n. Ja Tepsi voittaa Ässät. Moi. Ja moi.